Olen Kristiine Välivaara Pesäpuu ry:stä ja työskentelen sijoitettu lapsi koulussa -hankkeessa ja siellä projektipäällikkönä. Tämän meidän Sisukas-nimisen hankkeen päätavoitteena on ennaltaehkäistä sijoitettujen lasten syrjäytymistä ja edistää heidän pärjäämistään koulutiellä. Ja tässä hankkeessa me toteutetaan tämmöistä pilottia Keski-Suomen alueella. Me mallinnetaan sijoitetun lapsen koulunkäynnin tukea ja sitten me kokeillaan sitä tukimuotoa täällä Keski-Suomessa 20 eri koululla. Ja 3 vuoden ajan meidän hankkeeseen valikoituneet lapset saa tukea koulunkäyntiin. Ennen sitä me ollaan kartoitettu tarkkaan nämä lasten vahvuudet ja kehittämisen paikat ja tuen tarpeet. Ja sitten 3 kuukauden välein seurataan, että kuinka näiden lasten oppimissuunnitelmissa sovitut asiat toteutuu ja oppiminen edistyy. Ja 3 vuoden päästä, niin kuin tänä keväänä meillä on vuorossa loppukartoitus, jossa me tutkitaan, että miten tämä interventio on vaikuttanut. Tässä Sisukas-hankkeessa me tosiaan tuotetaan käsikirja ja opas opettajille tästä sijoitetun lapsen koulunkäynnistä. Tämä on erityisen tärkeää siksi, että on kansainvälisissä tutkimuksissa havaittu, että todella tämä tuki kannattaa. Ruotsissa tämä samantyyppinen interventio on levinnyt jo 22 kuntaa ja on tutkimuksissa pystytty osoittamaan, että tällä tavoin on pystytty ehkäisemään sijoitettujen lasten putoamista koulupolulta. Mehän työskennellään tässä hankkeessa alakouluikäisten kanssa juurikin siksi, että me ennaltaehkäistään jo näitä nuoruusiän mahdollisesti tulevissa tai tulevana olevia riskejä ja koulupudokkuutta.